Täällä on Markus, morjens. Nyt ollaan tultu Askolan hiidenkirnun alueelle. Se on tuolla suunnassa. Tää on Suomen suuren hiidenkirnun esiintymä. Hiidenkirnuja on löydetty täältä noin 20. Ja me ollaan just pysäköity auto. Me ollaan nyt jo kuultu aika paljon lintuja, että tää alueen luonto on muutenkin aika miellyttävä. Nyt mennään katsomaan mitä löytyy. No niin, me ollaan siis Askolan hiidenkirnun alueella, eli Kirnukalliolla. Tätä aluetta ylläpitää Askola-seura ry, joka on Askolan kotiseutuyhdistys. Hiidenkirnujen olemassaolosta maanomistajat on tiennyt varmaan aika kauan, mutta 60-luvulla Askola-seura siisti tämän alueen, tyhjensi hiidenkirnut ja rakensi näitä polkuja tänne. Alueella ei ole talvikunnossapitoa, mutta on aina auki ja tänne voi jättää pääsymaksun. Pääsymaksuja käytetään siihen, että tätä ylläpidetään tätä aluetta. Myös palokärki ja käpylintu. Miksi täällä on niin paljon hiidenkirnuja yhdessä paikassa? Mun teoria on se, että kun manneria on liikkunut tämän suhteellisen jyrkän kallion yli, manneria on murtunut siitä, ja kun se on murtunut, niin näiden halkeamien läpi jäätikön päällä virtaavat jäätikköjoet on syöksynyt sinne jäätikön alle. Ja kun ne on osunut siihen, niin silloin on muodostunut useampia hiidenkirnuja, vähän niin kuin yhteen linjaan. Se on mun teoria. Siis mun mielestä tämä jääkausi on niin mielettömän hieno sen takia, että se on niin hullu ajatus, että tässä on mennyt 2-3 kilometriä jäätä, mikä on pyyhkinyt kaiken pois. Siis kaiken. Ja sit mä kuvittelen mielessäni, että täällä on ollut joku kylä, missä on asunut jotain ihmisiä ja sit se manneria tulee sieltä ja ne ihmiset joutuu pakenemaan sitä. Ei se nyt ihan niin ole mennyt, mutta jotenkin se on viehättävä ajatus. Joo, ehkä se on se niinku jonkunnäköinen absoluuttisuus tai semmonen täydellinen voittamattomuus. Plus, että se pystyy tekemään kallion tämmöisiä reikiä. Tää on siis muodostunut niin, että tästä on mennyt niin sanottu jäätikköjoki. Eli jääkauden lopulla, kun manneria suli nopeammin kuin sitä tuli lisää, eli voidaan sanoa, että manneria vetäytyi, niin silloin ne sulamisvedet muodosti semmosia jäätikköjokia ja ne kulki sen mannerian päällä, mutta myös se alla. Ja ne mitkä kulki siellä alla, niin niissä oli päällä sitä jäätä 100 metriä, ehkä tuhansia. Niin se paine oli äärimmäisen korkea ja ne pystyi liikuttaa kaiken kokoista kiviainesta. Ja sit joskus kävi niin, että sellainen kivi jäi kallion kolon kiinni. Ja se jäätikköjoen virta pyöritti sitä kiveä siellä kolossa, jolloin siihen rupesi kulua semmoinen kuoppa siihen kallioon. No sit kun siihen alkoi kulua kuoppa, niin tietenkin siihen jäi kiinni lisää kiviä. Ja sitten ne kulutti sitä enemmän ja enemmän ja sen takia meillä on tämmöisiä hiidenkirnuja. Mun mielestä se olisi hieno selitys, jos viikinki kuningas olisi kävellyt näitä portaita alas ja tumpannut sikarinsa tähän. Mut jotenkin mä kallistun tähän jäätikköjokiteoriaan enemmän. Ja joskus on niin, että tämmöisen hiidenkirnun pohjalla voi nähdä ne viimeiset jauhinkivet, jotka siellä on pyörinyt. Nyt me ei nähdä niitä, koska nämä on täynnä vettä, ilmeisistä syistä. Nyt alkaa rupikonnan pelastus. Se ei nimittäin pääse itse poistumaan. Okei. Tarkoitus on tehdä tää putoamat itse tonne kirnuun. Tää syvyys oli joku 4 metriä. On kyllä aika huono otettu sitä portaista. Yes. Siellä on rupikonna. Se olisi varmaan jäänyt sinne. Nyt se pääsee etsimään talvehtimispaikkaa. Hän sai uuden mahdollisuuden jatkaa elämäänsä Askolan Kirnukalliolla. Täällä on useita erilaisia hiidenkirnuja. Esimerkiksi tämä tässä näyttää vähän erilaiselta kuin se, minkä mä viimeksi näytin teille. Tässä on todennäköisesti vähän erilainen prosessi taustalla. Nimittäin tässä mä uskon, että on käynyt niin, että manneriaissa on ollut halkeama tai tämmönen jäätikköjoen kuluttama tämmönen pystysuora tunneli. Ja sieltä se jäätikköjoki on syöksynyt suurella paineella tähän kallioon. Ja se kuluttaa mukanaan sitä kiviainesta, niin kuin mä sanoin.
Ja se kiviaines on höylännyt tähän kallioon tämmöstä. Eli ei ole ollut välttämättä yhtä jauhinkiveä tuolla pyörimässä, vaan se on voinut olla se jäätikköjen mukana tulevaa soraa ja kiviä. Tämä alueen isoin hiidenkirnu on nimeltään Jättiläisen kuhnepytty, ja tässä nähdään tämmönen spiraalimainen rakenne. Tästä se on niinku louhinut itseään tonne ja mahdollisesti sitten tonne syvemmällä. Ja tuolla vastapuolella näkyy tommosia uurteita, jotka menee vähän niinku yläviistoon. Mun teoria on se, että ennen kuin tää on ollut näin syvä tää hiidenkirnu, niin tästä on tullut se voimakas virtaus. Ennen kuin se on päässyt louhimaan itseään tonne syvällä, niin se on pikemminkin mennyt tätä silloista kallioa pitkin, kääntynyt ylös tonne. Ja mukanaan tuoma kivimateriaali on tehnyt nämä yläviistoon olevat urat tänne taakse. No niin, nyt meidän avustaja pitää sateenvarjoa tossa niin, ettei se heijasta niin paljon tuota taivasta. Ja jos katsotte tarkkaan, niin te näette, että tuolla on iso kivi hiidenkirnun pohjalla. Mun teoria on se, että tämä ei ole niin sanottu jauhinkivi. Tai se on voinut hiukan sitä jauhaa lopuksi, mutta mä uskon, että pienemmät kivet on kuluttanut sen hiidenkirnun ja sitten lopuksi toi iso on jäänyt sinne pohjalle. Tässä hiidenkirnussa on myös 2 rupikonnaa, jotka me yritetään pelastaa, mutta tää on aika vaikea operaatio, tässä on aika liukas nimittäin. Voidaan tietysti kysyä, että miksi me pelastetaan noita rupikonnia? Eikö se ole luonnon oma kiertokulku, että aina silloin tällöin jokunen konna jää tonne ja joko hukkuu tai sitten paleltuu. Mutta viime aikoina ihmistoiminnan takia kaikki sammakkoeläimet on jäänyt äärimmäisen ahtaalle, niin mun mielestä me oikeastaan vaan korjataan sitä ihmisen aiheuttamaa epätasapainoa. Se on hyvä, että mulla on puhelin taskus, niin jos mulla käy jotain, mä voin soittaa vaikka hätänumeroon täältä sitten. Mä seison siis nyt sen ison kiven päällä, mitä me näytettiin äsken. Täällä on 2. Onkohan nää ne molemmat, mitkä me nähtiin? Mä luulen, että toi toinen on sammakko ja toinen on rupikonna. Näkyykö? Näkyy. Mun mielestä toi mun vasemmalla, teidän oikealla on sammakko. Mutta onko se viitasammakko? Tää on tosi pieni sammakko, mutta se voi olla, että me pystytään toteamaan, onko se tavallinen sammakko vai onko se viitasammakko. Se pitäisi katsoa sen takajalasta. Siellä on niin sanottu metatarsalikyhmy. Metatarsalikyhmy on pieni. Ja mä en muista miten päin ne menee, että jos se on pieni, se on muistaakseni tavallinen sammakko, mutta meidän täytyy tarkistaa se vielä.